Hei, onko sinun ongelmana ripuli? Kioptima. Sinun elinvoimasi lahde. Tai löysä uloste. Aivan loistava, kätevä kotiapu on tämä Touch of Synergyn hiilitabletti. Tämä on niin hyvät yhdisteet tässä sisällä, että tässä on myöskin kuitua ja magnesiumia, niin tämä itse asiassa toimii myös puhdistuskuurina tosi hyvin. Ja sitten, halusitko tietää toisen hyvän ripulilääkkeen, joka toimii ihan kotoa käsin? Eli nappaapa riisin keitin vesi, lisää siihen hieman sokeria, mieluiten hyvälaatuista sokeria tai hunajaa, ja sitten suolan kukkaa. Ja huitaseppa se, niin huomaa, kun vatsa rauhoittuu heti. Pidä huolta ja käytä täydentävää terveydenhuoltoa sinunkin terveyteesi. Moi! Kioptima. Sinun elinvoimasi lahde. Kaikki videolla esitellyt tuotteet voit ostaa Minialta. Parhaat tulokset saat henkilökohtaisen ohjelman avulla. Lihastestauta lennos.